No niin. Tuli tossa tehty, mutta tää koneella käy semmonen niin paska kone. Niin mennään nyt tonne mursuiseen appiin. Vittu jos tää ei. Ei vittu. Ei kun niin joo, ei hitto, ei mitään. Täällä on. Mennäänpä sinne. Tuli se jos joku muistaa tuon, niin se oli se vaan. Nyt kun taivata alaspäin. Alaspäin pikkuinen. Niin, alkaapa pikkusen pojat vähäsen. Näkyykö? Näkyy. Ootapas. Kotia etsimässä. Kotia etsimässä. Niin tosiaan pelasin Reikisti. Pelasin ja vähäsen kadottiin oman kotiin. Josta mä edes on taaskaan se mappi. Jos vittu ei oo, kyllä saatana hermostu. Nyt lakkii kun laittaa normaalilla. Tää ei välitä siitä. Tästä mä ei oo minä saatana. Helvetin perkele saatana. Parit hiilet tosta. Saatana jos on poistunut se. Niin kyllä haistetaan tälle pelille pitkät paskat. Tai tälle koneelle. Mä tulee pelille. Tämä on niin hyvä peli tämä peli. Niin tuuttas se minuukin kyllä saada. Saatana ei Jonne ruvennut poistelemaan näitä sitten. Kuihin me helvetin Jonne. Ei as Jonne. Pariisi. Vähän Pariisi yli 100. Joo, tiedän paskat vitsit mulla. Joo, Peacefulilla. Laitapa sitten Peacefulilla. Ei tuossa laiteta. Normaalilla on. Haluatte varmasti olla uhrajani. Sinä myös. Sinä myös. Sinä myös. Ja nyt lakkii saatanasti. Missä possu? Sika lähti. Saatana Jonni. Nonni. Nyt lähettää Jonna pois. Saatana pitää paskaa. Mennäpäs tänne takas. Ja normaalilla. Täällä mä oon pelannut vähän. Etsinyt kamoja. CD-levy, niin Timantti reissulla lähettänyt. Sitten vaikka ramukapat olemaan ihan finito.
puuta saisi, niin se helpottaisi. Tuossa taitaa olla puuta. Nyt on parempi laatu, kun laittan kun on läppäri. Vittu, en mä tonne. Niin läppää alemmaksi, niin alas pystyy. Parit hakut siitä sulle. Parit lapiat ja ei. Tuu mä tonne laita. Antimaattia saa, mutta just kerkesin katsoa heti kaikki. Kun no vittu, kun mä niinku saan tuon levy, niin eli levy. Tää jakso on sähläystä ja timantin käy. Tietenkään me ei olla missään. Ja kohta minä juoksen laavaan täysillä. Joku Excel joka päivä. Tästä perseessä ois. No. On soittu jo kerrankin. Pahoittelen, jos tämä häiritsee, mutta vihdoin sählää enemmän. Haittaaks. Nyt näkyy tuo alapalkki. No siinä periaatteessa, että pitää tuo alapalkkikin näkyä. Ei sama siinä. Tuu jonnet. Mä en ole tästä. Saatana sählästä kanssa. Tonne en lähe ainakaan. Tästä tänne. Redstone otetaan mukaan varmuuden vuoksi, että joskus sitä sattuu tarvimaan jossain sähälyksessä. Ei tämä muuta on meillä stakkia tuolla. Minä katsotaan laavaan. Ei täällä. Jos me ajetaan se enchantikkeita, niin laitan tuo tonne, tuo tohon ja tuo tohon. Tätä vähän tuosta hiiltäkin, jos rautaakin on ihan tarpeeksi. Nyt minä tein pahan virheen. En antanut valoa teille. Ettehän te enää mitään, jos tuli timantti sun mun isän kyytiin, vain ei tarvitse. Pitän taas. Mikäpä on mistä tässäkin. Munkilla vaan tästä. Ui, mikä helvetti täällä on. Crafting boxi. Sokkelo. Joo, tää on se, kun mä otin vettä jotta. Täällä on timantti ja mä tiedän sen, jos on täällä.
Vitsi kun teen lapion yhdestä. Missä päivässä saadaan? Mä alan tuonne. Saattaa koiria ulvontaa tai haukkua tai makaveelee. Tuossa saattaa kynsien raaputusta. Kuttaa vitut siitä. Olen sanonut teille monta kertaa teille vanhoille katsojille, jos katsotte minun videota jotkut. Ja nyt tästä voisi lopetella. Lopetella sulia.